Tiiu lähti matkaan. Sori, tää on vähän huono tää. Mä oon vähän joudut zoomailla ja se menee huonoksi tää. Täällä taas vähän korjaillaan ja silleen. Aika pitkään mä saan kuvata Tiiua. Oho, nyt tuli. Oho, sori. Nyt taas piiloon. Siellä joku pappa. Sekin kuuli meidän video. Noin, mä näytin teille sen koko ajan käveli tästä mua äsken ja mä ihmettelin, että niistä kuunteleekohan se mua. Ei se varmasti kuunnella. Kohta Tiiu tulee tuolta mäen tuolta noin. Sitten tästä. Noin. Se tulee. Kohta näette kuvaajankin, mutta nyt en ole vielä, kun en ole vittynyt kuvailla itteeni. Aika noloa. Tiedättekö silleen? Sinne se menee. Ei enää näy Tiiu. Nyt on maastoilut tältä päivältä. Ja me ollaan menossa tänne takas tallille. Siljalla on tässä 2 pikkuponia mukana. Ne piti hakea laitumelta. Ja Keijo on vähän ihmeissään niistä. Ootas kun ne tulee tähän edelle. Niin te näette mitä mieltä Keijo on. Keijo! Helposti ihan ori. Kato sitä. Keijosta missä mielestä se on tosi ihmettävää, että on näin pieniä olentoja olemassa. I'm feeling sexy and free, like glitter's raining on me. You're like a shot of pure gold. I think I'm about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Damn, this love is getting tight. Baby, come on. Booming like a bass drum, sparking up a rhythm. Baby, come on. Until the sunlight. Make this dream the best I've ever known. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. Every second is a highlight. When we touch, don't ever let me go. Dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino. You got me losing my mind. My heart beats out of time. I'm seeing Hollywood stars. You strum me like a guitar. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air. Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. We can do this all night. Nyt ollaan Kalenkaan vähän aikaa verkattu. Ja nyt ruvetaan tehdä tätä koulurataa, minkä mä menen Keijon kaa, kun mä harjoittelen sitä näiden muittenkin kaa. Koska sit mä pystyn harjoittelemaan niiden teidän ratsastamista muuta. Katsotaan miten menee. So I got my boots on, got the right amount of leather, and I'm doing me up with a black color liner and a
Essi vähän auttaa Tiiu. Tiiu. Esken launan käy, mutta Kupski vähän välillä auttaa Tiiua. Nice ass pony. Tässä akku loppus ihan punaisen. Siksi! Mä ratsastin Kalleen ja nyt mä oon lähes Hiltsun kaa estekymmenen hyppäämään. Me oltiin tossa estekymmenen ja Julkeen Kalliin vähäs aikaa siitä. Siellä on joku Ei sinne ei tarvii mitään. kohta taas varmaan päästään takas. Girl, I've been all over the world looking for you. I'm known for taking what I think I deserve, and you're overdue. And if you listen, you can hear me through the radio in that bright white noise. What I've been missing in my life, what I've been dreaming of. You'll be that girl, you'll be that girl, you'll be Everything you want, so let me get up there. I'm the baddest baby in the atmosphere. Tell me what you want, so we can do just what you like. You make me feel good. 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 Get a little closer to me, girl, and you'll understand. 'Cause if you want a guy that knows what you need, well, then I'm your man. And if I listen, I can hear you through my radio in that bright white noise. What I've been